Koko itse asiassa tarina, mitä täällä käydään, niin se on täysin niin kuin vieras, että kun mä asun Pietarissa ja mä siellä niin kuin ollut 19 vuotta, niin en mä löydä mitään niin kuin oikeastaan niin kuin liittymäpintaa tähän. Ja yksi asia, mistä me tässä aikaisemmin puhuttiin, mä haluan kuitenkin palata siihen vielä, puhuttiin Leninistä, niin sitä mä esimerkiksi pohtin hyvin paljon, että kun Suomessa ollaan tästä niin kuin neuvostokauhua ja Putin on niin kuin uuden Neuvostoliiton johtaja, niin sitten samaan aikaan minusta tuntui, että eikö se ollut täällä just se niin kuin Lenin niin kuin Suomessa ja niin kuin sitä hyysättiin ja sitä jeesattiin niin kuin tämän niin kuin Neuvostoliiton niin kuin duunaamisessa. Niin mikä se, miten se niin kuin meni se homma, että minkä takia se sitten oli täällä ja sitten yhtäkkiä se synnyttikin sen, mitä sitä niin kuin pelätään. Että kun pyydetään Baltiamailta, pyytää Venäjältä korvauksia niin kuin siitä, että Neuvostoliitto on synnytetty, niin mun mielestä Suomi voitaisiin liittää tähän samaan niin kuin ketjuun. Einar Kusatinski sanoi, että tämä on aika vastaavaa. Mikä tämä Lenin niin kuin kaksoista? Ei vaan, mutta onko Venäjällä kansalaisaktivismia? Onko Venäjällä mahdollista olla meikäläisten kansalaisaktivistin toimia ikään kuin kriittisen ääni? Mä luulen, että siellä on vähän erilaista kansalaisaktivismia kuin täällä, mihin me olemme tottuneet, kun kuitenkin täällä lähdetään siitä, että kansalaisaktivistit tekevät jotain, jotta vallan kanssa sovitaan tai annetaan, tehdään aloitteita ja käydään niin kuin dialogia. Niin Venäjällä mun mielestä ei ole vieläkään päästy siihen, että olisi nimenomaan tämmöinen vuorovaikutus vallan ja kansalaisaktivismiin. Poliina nopeasti ja sitten... Oikein pieni Venäjän kansalaisaktiivisista toimenpiteistä. Eli nyt siellä alkaa kasvaa sellainen liike, että hyväntekeväisyysliike. Autetaan syöpäsairaita, autetaan sairaat lapsia. Ja moni on jo huomannut, että se on ainoa kenttä, jossa kansalaisyhteiskunta ja valtio ovat jotenkin yhteyksissä rakenteellisesti. Muilla kentillä sitä ei niin hirveästi tapahdu. Aika nopeasti menee aika. Tässä alkaa tämä meidän ensimmäinen tunti. Me ollaan kohta koossa, mutta tätä keskustelua käydään myöskin tuolla netin puolella meidän live-chatissamme, ja siellä pitäisi Katin olla valmiina antamaan meille joku kysymys sieltä. No niin, Kati, minkä kysymyksen laitatte nettikeskustelusta meille tänne? Terve, terve, Salla Pasia Studio. Siellä on aika kuuma meininki teillä. Hei, tulkaa ihmiset myös tänne chatin puolelle käymään keskustelua. Täällä chatissa on keskustelija muun muassa tämmöinen Mia Puda Savonlinnasta. Mialla on naapurissa lomakylä, jonka mökkien omistajista noin 90% on venäläisiä ja hyvin ollaan kuulemma sovussa vielä yhdessä. Nyt siis studion vieraille kysymys. Mia haluaa kysyä, että pitävätkö he uhkana venäläisten maanomistuksia Itä-Suomessa? Ensimmäinen käsi nousi sieltä laulusta. No niin, kiitos. Ei, en pidä millään tavalla sitä uhkana. Niin kuin tuossa tuli justiinsa viesti, eräs Mia, terveisiä sinne päin, niin sulassa sovussa asuvat siellä ja ollaan me Lappeenrannassa, sitä on tosiaan kotoisin sieltä, niin sulassa sovussa vieläkin asutaan. Ja en näe siinä mitään ongelmaa. Olisin halunnut ehkä keskustella vielä tuosta edellisestä teemasta, mutta jatketaan siitä sitten chatin puolella. Tämä ohjaa meitä hyvin. Ota vielä Polina tähän perään. Taas vielä pieni havainto. Olen monesti huomannut, että ihmiset tulee tänne siksi, että ne haikailee sellaista yksinkertaista järjestelmällistä elämää ja rauhaa. Ja se on syynä kiinteistökauppoihin ja myös ihan matkailuun nyt. Me keskustelimme tästä aiheesta lisää tuossa heti kakkostunnin alusta, mutta annetaan Kunalle, että hän on siellä raapii Lässökuopissa jo sanonut tähän lyhyesti näkemyksen tämän asian. Edellä olevat hyvin tätä keskustelua siltä osin jo veivät niin oikeaan suuntaan, että vaikka meillä Etelä-Karjalassa, Etelä-Savossa valtaosa näistä kiinteistöomistuksista kohdistuukin, niin kyllä ihmiset osaavat siellä toimia keskenään ja osaavat elää sovussa. Että näissä maakauppakysymyksissä ei ehkä ensisijaisesti ole kysymys siitä, että etteikö ihmiset tulisi keskenään toimeen, oliko kansalaisuus mikä tahansa. Klepille vielä.